Toiset käyttävät tahrojen esikäsittelyyn useita aineita ja keinoja. Toiset käyttävät Vanishia, koska mittalusikallinen Vanish Oxy-Action Multia poistaa tahrat tehokkaasti ja hellävaraisesti koneessa, sinun ei tarvitse tehdä mitään, paitsi nauttia tahrattomasta lopputuloksesta. Joten luota Pinkkiin ja sano hyvästi tahroille. Ne lähtevät koneessa. Vanish takaa. Tahrat pois. Tai saat rahat takaisin. Runsauden puolesta. Hilsettä vastaan. Rentouden puolesta. Hilsettä vastaan. Head & Shoulders. Monia Hilse-shamppoita, yksi juuri sinulle. Monta tapaa ilmaista itseäsi. Huippu-uutuus Silit Bangiltä. Likaiset lattiat, kuraiset kengänjäljet, kiinni palanut rasva. Kaikki hoituu uudella Silit Bangilla. Kaada Silit Bangia vesiämpäriin ja laita se todelliseen testiin. Lika, rasva ja jopa moottoriöljy. Silit Bangin ansiosta kaikki nämä häviävät kerralla. Katso eroa tässä keittiössä, tässä kylpyhuoneessa ja tällä lattialla. Kaada Silit Bangia suoraan siivousvälineeseen ja kiinni palanut rasva häviää kuin itsestään. Joka päivä kaikkialla kodissasi uusi Silit Bang yleispuhdistusaine. Bang ja lika on poissa. Maggi Magic Asia nuudeliateriat tuovat kaukoidän ruokapöytään kätevästi. Kokeile myös uusia nuudelikuppikeittoja. Vähemmän ylellisyyttä, ei ikinä. Vähemmän intensiiviset värit, ei käy. Edullisempi hinta, ei toivoakaan. Kylläpäs, uusi Polipalette. Intensiiviset kestävät hiusvärit edulliseen hintaan. Uusi Polipalette, fiksumpi tapa värjätä hiukset. Unelmien poikamies Roomassa. Keskiviikkoisin 8:00 4. プリンスって呼んでくれますね、お二人とも。プリンス。ぶっ飛ばすぞてめえ。 Skarppina ja tehokkaana. Hauskanpitoa unohtamatta. Berokan sisältämä vitamiinien ja kivennäisaineiden yhdistelmä auttaa pysymään vireänä aamusta iltaan. Tutkitusti tehokas Berokka. Apteekista. Joulun kovin juttu on pehmeä paketti. Seppälästä. Kellogg's All Brandissa on todella paljon kuituja. Aloin syödä sitä, kun huomasin, että ellei vatsa toimi, ei toimi mikään muukaan. Siis ei mikään. Tiedät varmaan mitä tarkoitan. 80 on sitä mieltä, että Kellogg's All Brand saa vatsan toimimaan paremmin. Nacho man, I've got to be a nacho man. Haluan olla myös salsaman ja sipuliman ja natsoman. Joo, mä olen nacho man. Huomenna Lidlistä paljon erilaisia maukkaita Favoriina pääsiäisherkkuja. Lisäksi tuore kurkku 99 senttiä kilo. Classic kivennäisvesi 79 senttiä. Loralys WC-paperi euro 99 senttiä. On halpa. Niin kuin tiedät, hyvän leivän leipomiseen tarvitaan raikasta vettä, hiivaa, myllytuoreita jauhoja ja leivän laadusta riippuen mitä nyt milloinkin. Sen lisäksi tarvitaan hyvä leipuri, kuten tämä Jari-Matti Fatserilta. Hänen ja muiden leipureittemme ammattitaidolla on leivottu myös Fatser-puikulat.